kelaa mitään. Meitsi eikä kelaa yhtään. Meitsi vaan relaa. Mitä tuon? Soita musaa. No joo. Rikillä. Kuka? Oikein mietin milloin ne tulee tänne näin. Kyllä ne tulee. Kuka? Kauan sitten kun sä tuli, soitin. Kauan sitten kun soitin. Kuka? Sinä, minä. Mitä? Sinä Elvis. vai? Elvis testejä täällä. Kuka? Elvis mentiin ulkopuolelle kuuntelee tonne noin. Sisällä talossa ei löydä kuin Miiku. Miiku löytää ainoastaan sen tulen. Ja? Se on tulen löytäjä. Hoi! Ootko? Se rekki päällä. Hyvä meininki. Moro! Mari! Tuli hyvä. Tuli erittäin hyvä. Tuu tänne Miiku. Missä kamera? Tossa kuva. Ai. Onks se nyt yhdet? Kuva hyvin. Tänne. Kuva sama tee. Kuvaksi. Kato. Hikirentävi. Tasmania tuholainen. Tasmania tuolla. Oi! Perule! Miiku, otitko sä nyt vähän liian vähän? On kelakkaa vai? Torppaa vittu vähän. Moro! Mikä musa vielä tulee? Ei myös saa puhelin. Ota. Mori! Just ollaan vähän kaloja. Nyt olette. Just ollaan vähän. Otetaan. Lähdetään heittää, nyt ollaan nyt sovittu viivaa. Kyllä meillä on kaksi ja samaten lähdetään siihen. Meidän jatketaan. Meidän jatketaan. Hyvä. Jartti. Ne on ottanut koko ajan. Ville ja kaikki. Mitä? Jartti ja nää on otellut. Miten teitä vielä päästään? Sano katsotaan menee tänäkin, että tunti on missään täältä. Joo, varmaan. Nyt on mennyt aika... Soita sille Emilille, kysy missä nyt on oikeesti. Soitit se jo äsken? Milloin me ollaan soitettu? Soita, anna se puhua niin. Meneekö se jo? 15 minuuttia meni taas. Mitä se sanoi viimeksi? Ei vastannut.
No meidän on pakko kohta lähteä. Missä ootte? Meidän on pakko kohta lähteä. No mutta kun tää ootella oikeesti, täällä on niin hyvä kiire. Meidän on oikeesti pakko lähteä kohta, jos meni. Mikä? Kopisista Miikko tossa vai mistä kopia tuli? Joo, kauan teillä menee oikeesti? Jätkiä on 10 minuuttia, 15. No, teet se jäähän. 10, joo, tätä ihmistä pitää lähteä menemään tästä. Sä ainakin jätkät toottaa. Okei. Okei. Moi. 10 minuuttia sanoo. Onks Se tulee oikeesti. Joo, on 10 minuuttia. En tiedä mistä jos mitä se on. tuli, niin sit me ota taksi ja... Aki heittää, kun se tulee niitä autolla tosta pois. Sillä on auto tossa kuitenkin. Saavalla heittää. Miksi heittäisi? Se on vaan parkkeeksi. Pojat on vähän semmonen... Hei. Ota TV-kuva jo. Häh? On TV-kuva, on vaan. Joo, se on. Onko ohessa? Eikö sitä nyt tarpeeksi? Eikö se oo tarpeeksi? Ei sitä enempää.